paljon. Ja sitten tuota kysytään, että sun liikuntakohta, mikä tyyppä liikunta sä haluat, mikä on urheilu aina? Kuunteletko pyöräilyä? Minä sanoisin, että kuukausi, että pyöräily on sama harrastus kuin kuningatar Silvia, tai kerran viikossa monarkin jatkoa. Sitten! Tämä liikuntapuoli, mitä se liikuu? Okei, ja kuinka monta poikaystävää on ennen tätä juntamarkkaa? Kolme! Kaksi, kolme, mitäs meidän Mikkosanaa tähän, monta poikaystävää on ennen tätä? Mitä koko Liljeskoulun jälkeen joutuu liikuntaa? Wow, nyt tämän jälkeen kamu. Katsotaan sitten nämä liikuntapuolet. Eli minun urheilullisen tyttöjä, nyt iskähän. Nyt se alkaa. Tämä ratkaisee kaiken, sillä nyt se leiti AD ja se yhdellä arvokas materiaalilla. Ja viimeinen kysymys, mitä haluat kysyä. Nyt se tulee. Hän kysyy niin kuin kuukausi sitten niin saman kysymyksen. Milloin olet ollut viimeksi sillä lailla? Siinä on paljon kysymyksiä. Joo, Marko. A ei ole mitään kysymystä. Mitä tähän sanoo Neiti B? Etkö säkään muista, mitä te mennään niitä täällä viikolla? Mitä sanoo tän tähän? Kuukausi sitten! Kuukausi sitten ja kaksi ei muista, että yhden tänne kysymystä. Yhdellä viikolla on arvokas reissu tuolla. Kenen kanssa lähtisit reissuun nyt sitten? A, B vai C? Saanko hiljaisuutta? Silleen hys, niin mäkin pysyn pystyssä. Niin tuon viimeisen kysymyksen perusteella voi sanoa, että on kyllä sitä päällikin valinnut tähän. Mutta mä en muista kukaan sen sanan, koska sä et ikinä sanoa, että A, B vai C. Mä haluaisin sen tytön, sen, ei sen tytönkaan, vaan sen tytönkaan lähteä reissuun, joka sanoo, että saa ihmiset hypätä tuulelle. Vau, wow, ja se oli tämä neemi C. Vaihtakaa kuinka paikkaa. Katsotaan arvoa, missä on tyttö, joka on saanut kuukausi sitten. No niin, nyt saatattaa ihan huolta nämä piipulasit pois päältä. Jumppamaikka täällä on se takana. Sanotko, missä on ihana tyttö, joka saa sut ja kaikki muutkin hyvälle tuulelle. Positiivinen, iloinen tyttö täällä kukaraista on. Yksi on virologi ja yksi oli kiinnostunut, se on käynyt kolmen pojakasta valaamassa. Missä on hän? Varmaan kaikki on kuullut semmoisen sloganin, että se on näkee naamatta kun vaikka saamasta. Ja kun sä sanoit, että on saanut kuukausi sitten, niin veikkaan, että hän on tuossa kesken. Ei! Meidän biologimme opiskelija. Siitä meni Heta ja Emi. No sitten on tuo, hän on siellä, tervetuloa. Ja kuten tänne olemme näin, kun haluatte ja haluatte, koska meillä on TV-kamera täällä 16 maahan Suomen lähetyksenä. Hei, katsokaa siellä, kun alkaa tää kuva täällä Keski-Suomen. Jos siellä on joku semmonen, joka pitäisi olla himassa nyt, niin katsokaa lehtiä. Olette väärässä paikassa. Nyt kävi sun täällä lailla, että tää sun kannan on niin kuin tämä. Älä alasta vielä katsotaan. Mä en tiedä, mä olen varmaan hätön järjestöjen rommoja. Tämä on semmoinen systeemi, me aloitamme tämän ensi marraskuussa kiertämällä kaikkia Suomen kapakoita ja sieltä pääsee jo netin kautta ottamaan mukaan tähän. Sieltä löytyy puolestaan varmasti ja sulta meni nyt tämä sitten. Ai, pahoisiko noin kolme? Se tarkoittaa sitä, että sä oot ainakin saanut lenkkilin. Se on ollut tämmönen ihan kiva kauhikorvasta keuruulla minun paljon tantemalla. Hyvä se meni. Ei mitään hätää päätäkin on siellä. Sulta meni tähän. Ai että miten ihana biologi. Nahaa, ja katsokaa nyt. Tää oli kahdelle suoraan. Sulta meni tähän. Kaksi poikkeusta on tähän mennessä ja ei oo häppösen eri jumppamaikkakaan sanoisin, että ei oo pahoja.
Kiitoksia, jatketaan kanssa, me nähdään sinulla, olkaa varmasti sinulla.